Hyvää päivää arvon kuulijat. Tänään ollaan keskustelemassa Pipedriveista sekä sitten Simplestä, joka on yksi maailman kovimmista Pipedrive-kumppaneista. Tänään vähän käydään läpi sitä, että mikä on meidän kumppanuus Pipedriven kanssa ja mitä lisäarvoa me ylipäätään sekä sillä järjestelmällä että meidän palveluilla pystytään tuottamaan myyntijohtajille ja myyntiryhmille. Itse olen Juho ja perustajajäseniä tässä Simplessä ja me laitettiin Simple aikanaan pystyyn 4 vuotta sitten sen takia, että huomattiin ensinnäkin se, että Pipedrive on loistava järjestelmä ja sillä oli Suomessa aika ohut kumppanikanta, niin huomattiin selkeä markkinarako sille ja helppokäyttöisyydellään, mutta sitten samalla sillä, että kuinka hyvin se skaalautuu yrityksen toiminnan kasvaessa, niin nämä on ehdottomasti sellaiset tekijät, minkä takia me tullaan pysyynkin tässä bisneksessä, koska se on erittäin hyvä järjestelmä. Tom on täällä mun kanssani keskustelemassa tästä aiheesta ja lähdenpä kysymään, kun Tom, sulla on kokemusta kaikista keskeisimmistä CRM-alustoista sekä myyjänä, myyntijohtajana että myöskin sitten CRM-konsulttina, niin me ollaan lähdetty tekemään yhteistyötä Pipedrive-hommien kanssa, niin miten sä näet Pipedriven aseman tässä verrattuna muihin CRM-järjestelmiin maailmalla ja Suomessa? No yhdellä sanalla sanottuna se asema on hyvä. Ja tämä johtuu siitä, että jos mä nyt mietin tätä aikaa, mä oon ollut 6-7 vuotta konsulttina ja katsonut, että miten tämä markkina on kehittynyt ja miten tavallaan niin kuin yritysten käyttö on muuttunut siinä aikana. Eli mä oon huomannut sen, että aikaisemmin 6 vuotta sitten niin oli se ajatus, että niin kuin halutaan CRM:ään kaikki mahdolliset rajapinnat ja ihan kaikkea mahdollista. Ja nyt sitten meillä on sellainen tilanne, että tuossa kun mä keskustelen päättäjien kanssa, niin siellä on tapahtunut semmoinen selkeä niin kuin evoluutio siihen, että pyritään järjestelmään, joka on mahdollisimman suoraviivainen ja mahdollistaa nimenomaan myyntiryhmän toiminnan. Ja tulee usein vastaan sellaisia kommentteja, että ei haluta mitään isoa eikä jäykkää systeemiä, vaan mahdollisimman helppokäyttöinen. Eli on ymmärretty se, että mikä tavallaan se CRM-perusidea on, että sinne saadaan helposti muistiinpanot, saadaan helposti informaatio, jotta käyttäjät täyttää sitä. No, tässä on tapahtunut niin kuin selkeä muutos. Monet on ollut firmoissa, missä on ollut kankeat systeemit ja ne on niin kuin todennut, että se ei vaan toimi yksinkertaisesti. Ja jos nyt niin kuin ajatellaan tämmöistä ihan perusmyyntiyksikköä, niin tällä kokemuksella mä voin rehellisesti sanoa, että Pipedrive on siihen niin kuin paras työkalu. Se on käyttömukava. Se on kehittynyt viime vuosina huomattavan paljon versus siitä, mitä se oli 4-5 vuotta sitten. Siellä on ominaisuuksia, mitä voidaan käyttöön ottaa. Mutta kyllä se ihan perustarve tuommoisessa myyntiryhmässä on se, että saadaan yritystiedot, saadaan kontaktit, saadaan myyntiputki ja seurataan aktiviteetteja. Niin siihen löytyy niin kuin ihan ensiluokkaiset työkalut ja se mikä on hyvä, niin siellä ei ole niin kuin liikaa tavaraa, jotta käyttäjä pystyy, koska käyttäjätasoja on sitten niin paljon erityyppisiä, niin ne pystyy helposti omaksumaan sen alustan ja sitä kautta se käyttömukavuus on korkea ja myös käyttöaste on korkea. Kyllä. Ja siitä käyttöasteestahan me yritetään pitää huolta sillä, että me tarjotaan tietysti koulutuksia ja muuta, mutta sanoisin, että tämä yksi iso syy, minkä takia ollaan lähdetty tähän Pipedrive-kumppanuuteen, on ollut oikeastaan se, että tämä kumppanuusmalli on aika fiksu. Eli me jälleen myydään näitä Pipedriven lisenssejä, joka tarkoittaa sitä, että kun me myydään asiakkaallemme Pipedrive, niin siihen me saadaan meidän business on jo ne lisenssit. Eli me saadaan sieltä välistä jo meidän ansaintamme niistä, jolloin se mahdollistaa sen, että me pystytään tarjoamaan paljon paremmin sitä palvelua, että jokainen uusi tietokenttä tai joku pieni muutos siellä järjestelmässä ei vaadi sitä, että soitetaan just espoolaiselle konsultille, joka laskuttaa siitä 500 €, kun se tulee lisäämään sinne kentän, vaan että me pyritään antamaan sinne yleensä aika pienelle myyntiryhmälle ne omat semmoiset kyvyt, millä ne pystyy itse tekemään näitä muutoksia tuo järjestelmässä. Kun ne on aika yksinkertaisia asioita, niin kuin mainitsit, että siellä on se myyntiputki, siellä on tietty tapa, millä sitä mennään eteenpäin. Siellä on tietty tapa merkata niitä aktiviteetteja ja muuta, niin pyritään pitämään asiat yksinkertaisina.
Ja siellä ihan ruohonjuuritasolla saakka, ja sen takia meidän nimekin on varmaan Simple, mä luulisin, että se on yksinkertaista se homma. Kun asiakkaat lähestyy meitä, niin yleensä niitä tyypillisiä ongelmia siinä tekemisessä, nekin on aika yksinkertaisia asioita, mutta on periaatteessa se, että myyjät ei käytä sitä järjestelmää. No sillä me jo vastataan monesti sillä, että se järjestelmä on helppokäyttöinen. Miten itse näet, että niin kuin kumppanin roolina, miten me pystytään siinä tukemaan, että jokainen käyttäisi sitä järjestelmää mahdollisimman tehokkaasti? No tietysti ihan perusasetus täytyy olla se, että se on helppo käyttää, niin kuin se on. Sitten on tämmöisiä muutamia uusia, mulle ainakin uusia, tosi mielenkiintoisia juttuja, joita Simple pystyy toimittamaan, eikä muut Pipedrive-kumppanit. Eli siellä on mahdollisuus tehdä tiettyjä automaatioita, ulkoisia tietokantoja, joita voidaan hyödyntää, jotka sitten tavallaan niin kuin tarvittaessa helpottaa sen myyjän arkea siinä tekemisessä ja sitten monipuolistaa sitä järjestelmää huomattavasti. Ja nämä on just näitä asioita, missä niin kuin Pipedrive on mennyt eteenpäin viime vuosina huomattavasti, että mulle tässä lyhyelläkin kokemuksella läheltä katsottuna niin on ollut tosi positiivinen asia se, että pystytään tekemään yllättävän niin kuin moniulotteisia asioita tarvittaessa, että se ei ole se pelkkä myyntiputki ja aktiviteettihallinta, vaan voidaan hallita muitakin kokonaisuuksia. Kyllä. Joo, se monesti tulee, kun Pipedrive on helppokäyttöinen systeemi ja verrattuna markkinajohtajajärjestelmiin, jotka on niin kuin verrattavissa jo toiminnanohjausjärjestelmiin, ne on niin laajoja toiminnallisuuksiltaan, että monesti on semmoinen kuva, että se on aika pieni ja yksinkertainen systeemi, mihin ei paljon pääse tekemään. Me ollaan huomattu kyllä tässä vuosien varrella, kun ollaan itse kehitetty siihen lisäosia, kuten vaikka OneClick, millä sä voit luoda sinne tämmöisiä toimintapainikkeita, niin kuin, millä pystyy helpottamaan sitä myyjän arkea siellä joka päivä. Mutta etenkin nämä integraatiot erilaisiin järjestelmiin, niin niitähän tulee niin kuin viikoittain vastaan, että halutaan integroitua sinne ja tänne, niin ne on kehittynyt huomattavasti ja se on ollut Pipedrivessa myöskin tosi tehokasta. Ei ole kallista laittaa järjestelmiä keskustelemaan keskenänsä, kunhan tiedetään, että mitä halutaan niiden keskustelevan keskenänsä. Ja yleensä tässä me ollaan sitten parhaimmillaan, kun päästään siinä auttamaan. Millaisia uusia toimintoja mainitsit, että Pipedrivessa on tullut positiivisia yllätyksiä, niin mitä sä näet, että nyt on niin kuin just viimeisen 5 vuoden aikana tullut semmoista, että nyt se on noussut kilpailussa muita järjestelmiä vastaan niin parempiin asemiin? No siellä on tietysti tämä uutiskirjesysteemi ja se, että sitä voidaan tukea automaatioilla, niin me tullaan äkkiä siihen tilanteeseen, että se ei ole tavallaan niin kuin vastaa tähän, sanoisiko markkinoinnin automaatiohaasteeseen. Että jokainen, joka on tehnyt markkinoinnin automaatio silleen oikeasti, niin tietää, että se on pirun työlästä ja meilläkin on sun kanssa tällä hetkellä keissi pöydällä, jossa niin kuin mietitään sitä, että kannattaisi downgradata järjestelmää ja silti saavutetaan ne samat edut, mitä tällä hetkellä pystytään kilpailevassa järjestelmässä hyödyntämään. Ja hintalappu on sitten taas jo ihan toisella tasolla, että vuoden lisenssimaksusäästöillä niin moninkertaisesti kuitataan uudet lisenssit ja käyttöönottokustannukset. Tämä on niin kuin ollut mulle semmoinen iso yllätys, että jos ajatellaan ihan myyntiryhmän tekemistä, niin sieltä löytyy tämä markkinointityökalu, sitten löytyy projektihallinta myös, joka on myös omalta osaltaan aika mielenkiintoinen kokonaisuus, jolla voidaan sitten hallita erilaisia prosesseja firman sisällä ja voidaan taivuttaa sitä niin kuin monen erityyppisen käyttötapaukseen. Joo, ja meidän logiikan mukaan CRM toimii sen myyntiprosessin ja myyntistrategian mukaisesti ja se on aika helppo mallintaa sinne Pipedriven putkeksi. Ja pyritäänkin tässä olemaan aina se, pitää se mielessä, että se myyjä on kaikista tärkein siellä. Ja on jo puhuttu siitä, että se on helppokäyttöinen se järjestelmä ja muuta. Kumppanina meillä on semmoinen näkökulma, että me haluttaisiin kouluttaa meidän asiakkaita niin hyvin, että he pystyisivät itse tekemään sinne kaikkia tämmöisiä tarvittavia muutoksia, kun matkaa mennään eteenpäin. Mutta mä väitän, että mikään järjestelmä, ainakaan mikään CRM-järjestelmä ei ole ikinä valmis. Ei. Ja hyvä CRM, niin sehän on jatkuvassa evoluutiossa ihan koko ajan. Muuten se ei niin kuin vastaa
myyntiryhmän kehittymisen tarpeisiin tai markkinatarpeisiin, että prosesseja pitää miettiä, muokata ja sitä mukaan myös järjestelmää. Kyllä. Ja me tullaan silloin peliin mukaan, kun siihen tarvitaan sitten jotain apua, mihin me ollaan käytetty aikaamme viimeiset vuodet, että me osataan ne tehdä aika tehokkaasti. Ja näitä on yleensä tietojen hallinta, asiakasdatahallinta, että kun pitää viedä tai tuoda tietoa ja yhdistellä ja rikastaa tietoa, niin kaikki se tekeminen. Meillä on markkinointiautomaatioon liittyviä viestinnällisiä palveluita, pystytään tuottamaan sisältöä, huolehtiin siitä kaikista ympyrästä, mutta sitten nämä käyttöönotot ja koulutukset, nehän on aina se, millä lähdetään liikkeelle, niin siinä on vähän ollut sellainen klangi, että ainakin on paljon tullut tuota asiakasrintamalta sellaista palautetta, että on aika huonoja kokemuksia CRM-käyttöönotoista ja siihen me ollaan pyritty panostamaan, että se olisi maailman helpoin se käyttöönotto. Että jos järjestelmä on maailman helppoin käyttää, niin meidän pitää myös huolehtia siitä, että se on myöskin tosi suoraviivainen ja helppo se käyttöönotto kaikille osapuolille. Käyttöönotossa niin keskeistä on just nimenomaan se, että se henkilö, joka tekee sen käyttöönoton, että se pystyy muodostamaan itselleen selkeän ymmärryksen siitä, että miten se yritys toimii ja rakentaa järjestelmän siihen kiinni. Ja se on niin kuin tavallaan se tärkein vaihe koko prosessissa, että käytetään siihen riittävästi aikaa, kysytään paljon välillä vähän tyhmiäkin kysymyksiä, jotta ymmärretään se, että miten niin kuin asiat kulkee, että niin ei tule sitten jossain kohtaa kesken käyttöönottoa sellaisia haasteita, että hei, tässä meillä olikin tämmöinen juttu ja tämä meneekin käytännössä näin. Eli se on niin kuin siinä mun mielestä se, tavallaan se ensimmäinen steppi, jolla varmistetaan. Järjestelmähän on sinänsä helppo ottaa käyttöön, mutta se ymmärryksen rakentaminen ja sitten sen palvelun niin kuin muokkaaminen sitä varten, niin ne on niin kuin niitä keskeisiä asioita. Kyllä. Me ainakin halutaan olla tässä bisneksessä semmoinen tekijä, josta ei jää huonoja kokemuksia käyttöönotosta, että ei tule liian kallista, ei tule liian pitkäkestoista, vaan että yleensä päästään muutamassa viikossa jo tekemisen makuun ja aika maanläheisellä otteella sinänsä, että kun me otetaan niitä käyttöön, niin kuka siellä onkaan ottamassa sitä käyttöön, minä tai Tom tai joku muu meiltä, niin siellä on useiden vuosien kokemus ihan siitä myyntitekemisestä, että ymmärretään sitä arkea, että ei lähdetä vaan tekemään niitä teknisiä hienoja kikkailuita sinne, vaan oikeasti tehdään ne kriittiset tärkeät asiat ensin. Että jos siellä kauheasti hamutaan, että haluttaisiin kauheasti joku integraatio, niin yleensä me sanotaan niihin tapauksiin, että otetaan se seuraavalla kertaa. Että me ymmärretään, että semmoinen CRM-käyttöönotto on jo itsessään, se on kulttuurin muutos siellä järjestelmässä. Siinä pitää muuttaa sitä johtamista ja sitä ylipäätään sitä myyntitekemistä ja kaikkea siltä väliltä. Että se on iso muutos jo sinänsä. Että ei lähdetä tunkeen siihen ihan liikaa asioita, vaikka siellä olisi paljon varmasti semmoisia, mitä voitaisiin integroida ja kehittää siihen lisää. Mutta me tiedetään se jo valmiiksi, että ei lähdetä niin kuin ihan liikaa tuomaan siihen, koska meidän pitää miettiä sitä yksittäistä myyjää, että sille se olisi mahdollisimman yksinkertaista aloittaa se käyttö. Kyllä, ja sitten se, mitä mä oon pitänyt tärkeänä, niin kyllä mä keskustelen asiakkaiden kanssa sen jälkeen säännöllisesti, että onko asiat mennyt siihen suuntaan, mitä te haluatte ja mitä voidaan muuttaa. Ja suunnitelmassa usein onkin joku step 2 tai step 3, milloin tehdään seuraavia asioita, ei välttämättä niin kuin ehkä integraatioiden osalta, mutta myyntiprosessin osalta, koska kuitenkin ihmisille, kun tuodaan uusi järjestelmä, niin se kyky vastaan ottaa uutta tietoa ja kyky muuttaa omaa tapaa toimia, niin se menee rajallisesti ja se menee steppeinä eteenpäin. Niin sen takia niin kun nämä on semmoisia tärkeitä asioita, että kun tehdään joku homma, niin kanssa seurataan, että asiakas saa sen hyödyn siitä. Kyllä, eli CRM on työkalu. Me olemme kumppani, joka auttaa sen työkalun käyttöön ottamisessa, mutta ensisijaisesti kun ylipäätään on se sirkkeli tai CRM-järjestelmä, niin ei sillä työkalulla ole mitään arvoa, jos ei sitä käytetä. Ja me pyritään pitämään siitä huoli, että meidän asiakkaat oikeasti käyttäisivät sitä. Kyllä, ja tuomaan sitten lisää ajatuksia ja tavallaan ehkä liitännäisiä työkaluja, millä voidaan sitten tiettyjä haasteita ratkaista siinä kokonaisvaltaisessa myynnin johtamisessa, myynnin kehittämisessä, että se ei ole se pelkkä alusta, vaan kaikki muu, mitä voidaan hyödyntää. Kyllä.
Eli kuulemme paljon meidän asiakkaita, niiden toiveita. Me ollaan paljon tekemisissä suoraan Pipedriven kanssa ja pyritään saamaan sitä järjestelmää kehittyyn siihen suuntaan, mitä asiakkaat täällä Härmässä kaipaa. Ja pyritään tekemään suomalaisesta PK-sektorin myynnistä maailmanluokan tekemistä. Kyllä.